Moikka kaikille ja oikein paljon tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Ja mikä sen parasta on, kun juoda kevyt olo mehukivennäisvettä ja makuna on ananas, kun on ulkona plus 29 astetta, niin mikä sen parempaa kuin juoda tämmöstä kivennäisvettä. Tää on Olvilta, joo. Ja ei muuta kuin lähdetään testaamaan. Ja sitten nyt kun lähdetään testaamaan, niin muista nyt ehdottomasti laittaa tälle videolle tykkäys. Ja muista laittaa tuosta alta kanavatilaukseen. Niin tulee erittäin hyvä mieli mulle. Kiitos paljon. Noin, tää on tällaista kullan väristä tai miten näettekään. Tällaista ananas eli keltaista. Tällaista. Hyvin on happoja. Vähän saisi maistua enemmän toi ananas. Mutta erittäin virkistävä tälleen lämpimänä kesäpäivänä. Ja kannattaa ehdottomasti ostaa tämmöistä kivennäisvettä tai vettä nyt näin kuumana kesäpäivänä. Ja annan arvosanaksi tälle 4/5. Ja ei mulla muuta kuin moikka moi!